Kello on 6 aamulla Mchilekan kylässä Itä-Sambiassa. Siinä ovat Immanuel, Gideon ja Firmon. Olemme lähdössä hiirijahtiin. Jahtitorvi on soinut ja ensimmäinen jyrsiä-havainto on tehty. Manuel löysi ensimmäisen hiiren. Se oli yrittänyt kätkeytyä salaiseen paikkaan maan alla, mutta metsästäjien maltti ja viekkaus oli jälleen kerran valttia. Savannin jumala Tapio oli puolellamme. Jahti onnistui yli odotusten. Satimeen jäi 2 mbeuaa. Itse asiassa Tika-heimon edustajia. Ne ovat erikoistuneet petoksiin. Tällä kertaa rikokset päättyivät tähän, minun käteeni. Tervetuloa Madventures ruokaohjelmaan makumatkalle maailman yrjöttävimpiin keittiöihin. Tänään olemme Mchilekan kylässä Sambiassa ja nautimme ateriaksemme hämmentäviä mbewoja eli hiiriä. Nämä julmat ja kunnianhimoiset jyrsijät ovat suuri uhka paikalliselle yhteisölle. Niiden tiedetään jahtaavan yön pimeydessä pieniä lapsia ja raahaavan ne sitten koloihinsa harjoittamaan mitä iljettävimpiä rikoksia. Niiden tiedetään myös syyllistyneen kavalluksiin ja muihin talouspetoksiin. Joka tapauksessa nokkelat metsästäjämme nappasivat näitä munapäitä itse teossa. Sen lisäksi olemme saaneet satimeen 20 mbeuaa lisää, joten tiedossa on juhlava hiiriateria. Tervetuloa kaikkein pyhimpään. Nyt kun olette kokeneet ne hiirenloukkunne ruokakomeroistanne ja perunakellareistanne, niin muistakaapa ennen kuin rupette hutiloimaan yhtään ne preppikset, eli misot, niin kuin me TV-kokit asian leikkisesti laitamme, eli esivalmistelut. Nythän meidän pääkokkimme Vajones teurastuksen jälkeen suolisti hiiret ja asetti ne kattilaan veden kanssa. Mitäs mausteita meidän, Vajones, mitä mausteita meille tulisi? Asia on aivan selvä, mutta hei nyt pikku kotikokit siellä sohvilla ne läskit. Heittäkää kynät nurkkaan ja tsiikatkaa reseptinetistä www.madventures.tv. Eli kun hiiret on keitetty kuiviksi, ne asetetaan loimulle, niin kuin loimulohet kuivumaan. Ja siinä meillä höyryää kvintetti loimu-luomuhiiriä. Seuraavaksi selvitämme kivisakset paperikilpailun keinoin. Kumpi meistä, minä vaiko kameran takana tällä hetkellä oleva ystäväni Tunna on imaileva tämän vastenmielisen rikollisen jyrsijän sisuksiinsa. Eläin on syötävä kokonaisena, nahkoineen, sarvineen, hampaineen, häntineen. 1, 2, 3! Pannaanpa se kamera tänne. Muistatteko kun Kiinassa nautiskelin piknikruokaa ja sanoin Tunnalle olet yhden velkaa. Tahdon käyttää vapaudut vankilasta kortin nyt, joten tällä kertaa vaikka hävisin tämän pelin, koska olen luovuttanut yhden tappion Tunnalle, on Tuomas syövä tämän. No mä en kuitenkaan lähde tähän. Mä vedin kaikki kanan jalat, mä vedin hei sian korvat omassa oksennuksessa ja kaikki. On mikki nyt suolistoon lähtenyt, pikku giardioissa. No niin, todella paska läppä ja paska laulu. Anna polo! Ai häntä ensin. Sorry, I'm sorry. Mä en oo karvoja sieltä. Hiiriä vai ihmisiä? Noniin, hyvä. Kato, pallokorva jäi. Noniin, hyvä. Kuulostaa siltä, kun söisit näkkäriä. The head is not so. Karvas tulee suuhun. Siis on sun mielestä oikeastaan hyvää. Kyllä. Miten sä näytät valehtelijalta? Tää on niin kovin vittu mä sanoin, jos mä saan jonkun saatanan
koleran tästä näin, niin vittu mä piirräkseen sut! Miten sä tämän jälkeen suhtaudut Mikkihiiri-sarjakuvaan? Mun suussa on enää pelkkä karvakeko. Hyvältä näyttää. Kato, suu on tyhjä. Mad Cook kiittää kuittaa. Yksi Mad Cookin historia pahimmista safkoista. Mut mä duunasin sen kuin mies ja vittu sä häviit seuraavalla kerralla. Nää karvat oli pahimpia. Cut! Mä ymmärrän mikä ihmeen numero tästäkin nyt taas nostettiin. Tää on erittäin hyvää. Nurkat takaa vielä yllättävä. Hiiret oli aika vitu yrjät.